Tervetuloa KuPS VPS-ottelun lehdistötilaisuuteen. Otetaan pelaajat ensin tähän. VPS:stä kapteeni Sebastian Strandvall. Miten kommentoisit näin ottelun, hyvän ottelun jälkeen KuPS VPS-peliä? No ei se tuntunut niin hyvältä ottelulta oikeastaan. Että aika tollainen nihkeä ja ainakin meille tosi vaikea peli, että ekalla jaksolla meidän prässipeli ei toiminut eikä myöskään hyökkäyspeli, että me oltiin koko ajan vähän niin kuin välimaastossa, että ei oikein missään oikein. Ja sitten tokalla tultiin vähän enemmän ehkä mukaan, mutta ei nyt oikein paljon paikkaakaan luotu, että vaikea, tosi vaikea peli tässä helteessä tällä kentällä. Niin mistä tämä johtuu, tämä ensimmäisen puolen ja teidän tavaramerkki nyt ei toiminut, mistä se johtuu? No osittain tietysti pari pelaajaa jouduttiin tuossa vaihtaa, mutta myöskin tietysti KuPS hyvyyttä, että hyvin ne liikutti palloa siellä sun tai puolelta toiseen ja me oltiin vähän niin kuin 5 metriä myöhässä koko ajan. Toisella puolella tilanteita tuli muun muassa, sinulla oli ristikko veto, ei käynyt kaukana. No ei käynyt, että ei se varmaan ollut kuin sentistä kiinni, mutta toivotaan, että nyt joskus uppoa ja meille käy silloin toiste käy säkää, että tällä kertaa ei ehkä ansaittu ihan sitä säkää. Niin erikoistilanteet ei ollut teidän vahvuuksia kyllä tänä vuonna valitettavasti, jos tilastoja katsotaan. Yksi rangaistuspotku maali ilmeisesti on tullut, mutta muuten ei. Niin, yksi kulmasta, niin kuin Oka sanoi, mutta niin, en tiedä mitä tuohon kommentoisi, että ei ole helppo tehdä Veikkausliigassa maaleja. Toi nyt vapari, mikä tuli tuosta 20, niin no, tulee kerran 3 pelissä. Niin, sitten tietysti kulmissa niin kaikki joukkueet puolustaa hyvin tarkasti, että ei me montaa maalia olla myöskään päästetty toisaalta sit erikoistilanteissa. Et, ne on vähän näin. Kiitos Sebastian, annetaan mikki Antti Hynyselle, man of the match, melkeinpä tänään 2+2 teholla ja tärkeä maali ja ennen kaikkea joukkueelle tärkeä henkinen voitto varmaan tähän väliin. Oli joo, tosiaan nyt tämä ruuhka pari kuukautta mikä on ollut, niin oliko tiivistä pelaamista, että pystyttiin kairaamaan se voitto vielä tässä väsyneenä, niin se oli tosi tärkeä henkisesti meidän joukkueelle. Ja puolustuspelaaminen oli tänään hyvää. Edellinen Lahti-peli täällä oli aivan eri luokkaa. Nyt saatiin varmaan paljon tiiviimmäksi tämä koko pakka. Varsinkin ensimmäinen puoliaika. Joo, se oma pelaamisen. Sanotaanko, että tänään se lähti eikä sitä hyökkäyspelaamista. Että sitä kautta me saatiin sitten helpotettua sitä puolustuspelaamistakin. Että pystyttiin pitämään palloa, mitä aikaisemmin ei niin hyvin olla pystytty tekemään. Että se ehkä on se avainsana. Mitenkäs kommentoit tuota maalia? Joo, siellä oli vasemmalla laidalla tilaa siinä. Ekan jakson alkupuoliskolla varsinkin, niin päästiin sieltä nousemaan muutaman kerran ja sai hyvän syötön Jamesilta sinne. Ja eka tatsi sisään, en tiedä mitä sitten tapahtui, sitten heitin volttia tai jotain, mutta sitten pallo oli taas edessä, että sain putattua siitä. Niin, viime peleissä olet tehnyt paljon noita laita nousuja ja nyt se kannatti taas. Joo, itse asiassa ennen viime pelejä tuossa oli vähän aikaa, että en päässyt hyökkäämään ollenkaan, että rupesin miettimään, että mistähän se mahtaa johtua, mutta tietysti nyt kun peli oli kontrollissa, niin se nouseminen on helpompaa ja se on silloin ne järkevät nousut on hyviä ja kontrolloituja, eikä niistä ole niin paljon riskejä, että tänään se onnistuu. Niin olisi toiseenkin maaliin ollut ainekset tänään? Olisi ollut, että sanotaanko, että siinä olisi harmittanut kaikkia tietysti jo varsinkin itse, jos tämä peli olisi päättynyt tasaan. Että siinä tietysti olisi 2-0 helpottanut paljon meidän puolustuspelaamista, tuossa varsinkin toisella puolella se paikka, niin siinä nämä on, mikä pitää sitten käyttää jatkossa. Että. Hyvä. Kiitos pelaajat. Onko lehdistöllä kysyttävää pelaajilta? Ellei niin. Niin, Olli Huttunen, 3. Vasta 3. tappio tänä vuonna KuPSille, niistä 2. Mutta miten analysoisit peliä? Menikö no Sebastianin analyysit kohdalle nyt? No joo, kyllähän meillä oli kaksi niin erilaista puoliaikaa, että kyllä me jäätiin niin kuin pelin alussa ihan täysin koppiin, että kyllä KuPS pyöritti ensimmäisellä puolella meitä vahvasti, että meillä ei oikeastaan toiminut mikään osa-alue. Tietysti saadaan olla onnellisia, että oli vain 1-0 peli. Mutta toisella puolella sitten noustiin taistelemaan pisteistä ja oli tietysti selkeästi parempi, mutta se ei nyt ei tänään riittänyt. Ja näitä nyt tulee sitten kauden aikana kaiken kaikkiaan. Että. Eipä siinä hirveästi kannata selitellä. Kyllä KuPS oli tänä ensimmäisellä puolella varsinkin niin sen verran vahva. Mitä puoliailla
opastit poikia? Miten opastit poikia pukukopissa? No, taisin tuo naama vähän ruveta punottaa siellä, että siinä nyt sanoilla ei niin väliä ollut. Ehkä se olisi äänensävy oli sitten se, mikä oli viesti pelaajille. Että kyllä meidän piti niin kuin olla aktiivisempi, aggressiivisempi, ottaa ylempää ja hoitaa niitä omia hommia. Et eka puolella oltiin oikeastaan koko niin alakerta, keskikenttä kuin hyökkäys oli aina välissä, mutta että toisella puolella oltiin vähän niin kuin paremmin tekemässä niitä omia hommia. Niin, oliko tällä Dafaan puuttumisella nyt osuutta asiaan? Siellä ei paljon niitä kaksinkamppailuvoittojakaan kyllä tullut keskialueella. No joo, hei, turha tässä on jositella. Jokaisella joukkueella puuttuu aina pelaajia ja niillä mennään, mitä on käytössä. Että, varmaan se niin kuin vaikutti meidän peliin, mutta ei se ota KuPSin hyvästä pelistä mitään pois. Toinen tietysti se AME-oppi, mikä meidän hyökkäyksessä on ollut hyvä, että kaikki ei aina huomioi sitä roolia, mikä se meidän joukkueessa. Yksi rooli on se, että hän pystyy pitämään niitä palloja siellä ylhäällä. Me ei nyt ei pystytty siinä ensimmäisellä pitämään oikeastaan palloja yhtään. Ei ollut semmoista kohdepelaajaa, target-pelaajaa, mikä AME-oppi meillä on ollut. Ja myöskin sekin osalta vaikutti, mutta niin kuin sanoin, niin tulokseen silloin turha spekuloida. Teistä oli muusta minuutti, 22 minuuttia, Parikka loukkaantui ja maali tuli samalla minuutilla. No joo, eli pelattiin silloin 10, että saisiko siitä jotain plussaa. Pelattiin alivoimalla. Eihän siinä mitään. Mies loukkaantui ja ei pystytty puolustamaan. Että olihan sekin hassu tilanne, että tietysti kaiken kaikkiaan aika korninen maali, että vielä meidän taas Karsten Smith vielä syöttää sen sitten kaiken kaikkiaan tuolle Antille, että koominen maali kaiken kaikkiaan sitten kuvastaa sitä meidän ensimmäistä puoliaikaa. Kiitos Olli, annetaan mikki sitten Peksalle ja täällä on huojentunut mies tässä päässä, hyvä voitto tähän väliin. Joo, ja hyvä voitto, etenkin tuon Turku-seikkailun jälkeen, että siellä pelattiin vielä mun mielestä paremmin se alku kuin tänään, että sitten oli vähän vaikeaa, niin siinä mielessä oli hyvä, että päästiin samalla lailla peliin mukaan ja erittäin hyvä eka puoli aika, vähän vaisumpi toka puoli aika, mutta niinhän se menee, se on niin kuin aina kahden joukkueen summa, että emme mitään niin oikeastaan muutettu tokalla puolella, mutta Vaasa tuli paljon paremmin sitten tokalla puolella ja voitti kaksin kappaleja enempi kuin ekalla puolella, oltiin aika vahvoja silläkin osa-alueella. Et siinä olisi pitänyt tehdä se 2-0, niin sitten se olisi varmaan muuttunut vähän helpommaksi, mutta niin kauan kuin se oli 0-0, niin kuin nähtiin, tai siis 1-0, niin nähtiin, että ei se kaukana ollut se tasoitus kuitenkaan. Keskikentän pohja oli tänään aika hyvä. James Kujala tasapainotti kyllä hyvin peliä. Joo, kyllä. Voi sanoa, että vasta tässä vaiheessa näyttää, että alkaa löytyä niitä oikeita rooleja. Tietysti aika paljon meillä on ollut koko ajan edelleenkin on poissa, mutta niin niitä on muillakin, että mutta kyllä niin kuin Chris ja Jussi, niin kokeneena, molemmat voi sanoa kokeneena ammattilaisina, niin kyllä hoiti homma tosi hyvin. Ja, että mun mielestä niin kuin tosi hyvä suoritus molempiin suuntiin. Niin toivottavasti venäläisen Ilja ei ole maalivahti seuraavassa pelissä sitten. No ei tiedä, jos Ilja aina paikkansa hoitaa hyvin ja jopa jos ajattelee Turussa, niin kyllähän Ilja oli yksi tärkeitä pelaajia, ettei me hävitty siellä ja samahan tänään. Että Iljahan välillään tulee vähän kiire, niin kuin Ilja sanoi, että melkein kun ne juoksee niin paljon nopeammin. Mutta Ilja, se on vaan, kun ei ole miehiä niin niille paikoille, niin Ilja hoitaa ne hommat näkyy, että laitetaan sitten maaliin seuraavaksi. Mites tuo Akseli Pelvas nyt ei ehkä ihan vielä löydetä sillä tavalla kuin haluttaisiin? Joo, vielä on vähän, mutta toisaalta Saksu on kaksi peliä pelannut tuossa, niin on kyllä hyvin tekee niin kuin duunia. Siinä mielessä on niin kuin hyvä perusjutut, että siis aika vähän on pelikokemus tältä vuodelta, niin kyllä se Saksu on aina tehnyt maaleja, kun on vaan aukeaa, niin kyllä sieltä tulee. Te sitten Shane Fowler, mikä hänen tilanne on? No joo, ensimmäistä kertaa tälle kaudelle oli penkillä tänään ja sanotaan, että jos nyt olisi ollut sellainen tilanne lopussa, että olisi tarvittu fyysisyyttä, pääpelivoimaa ei olisi johdettu ja turvattu, niin olisi voitu heittää, mutta että hänellä on ollut polvivamma ja sen takia ei haluttu laittaa tämmöiselle alustalle ensimmäistä kertaa, koska tietysti riski on sitten, tai polvi joutuu koville tässä. Ihan sama niin kuin AME-opin kanssa, että AME-opi viime pelissä satutti polvensa oli ajatus, että hän on penkillä tänään ja käytetään vaan lopussa ehkä jos tarvii, mutta nyt kun me menetettiin Parikka, niin me ei haluttu menettää sitä toista hyökkääjää ja sen takia ei hänen kohdalla otettu mitään riskiä, että laitetaan tekoalustalla, kun polvin kanssa on vähän ongelmia. Sitten otetaan lehdistöltä hyviä kysymyksiä. Miten Oka, 10 maalia on mennyt teidän päätyyn ja Kupsu on tehnyt
No mä en hirveästi katso tilastoja, että mä en tiedä. 9 kertaa on jäänyt nollille. Niin ja sitten ne tilastot valihtelee, tehtiin Maarianhaminassa kulmasta maali, mutta sitä ei pantu tilastoihin, en tiedä mistä johtuu. En pidä tilastoja, minä luen niitä. Onko lisää kysymyksiä? No on. On. Et kyllä me, jos me ajatellaan viime kautta, niin kyllä me oltiin Kupsin kanssa vaikeuksissa. Kerran täällä voitettiin, mutta muuten oltiin vaikeuksissa. Ja jotenkin tuntuu, että me ei saada otetta. Niin kuin sanoin, ennen tätä peliäkin täytyy miettiä lääkkeet, että millä me saadaan kuri. Toisaalta aina tuntuu, että kun me pelataan Kupsia vastaan, niin Kupsi saa aina siihen peliin ne parhaat pelaajansa kokoon ja kuntoon. Et jos tässä nyt katsoo tämän kauden pelejä, niin Kupsilla on aika paljon ollut poissaoloja. Mutta aina juuri meidän peliin sitten tulee kuntoon nämä bahit ja kumppanit ja kaverit, että et hyvin ne ajoittaa. Miten tässä nyt kevätlukukausi päättyy, eli puolessa välissä ollaan sarja. Mitenkä arvioisit oman joukkueen kouluarvosanalla tai sanallisesti mitenkä? No jos mulla on käsissäni joukkue, joka arvioitiin tippumistaisteluun, niin eihän tästä voi antaa kuin kiitettävä. Että kyllä joukkue on tehnyt ison duunin ja tehnyt hyvän kevään. Ja oikeastaan niin kuin näyttänyt kuitenkin sitä potentiaalia, mikä joukkueessa on, että joukkueella on niin kuin mahdollisuudet taistella paremmistakin sijoituksista kuin sarjapaikasta. Ja se on tietysti tärkeä antaa meille uskoa ja luottamusta. Tänään ei välttämättä niin kuin ensimmäisellä puolella sitä parasta vepsua näytetty, mutta kyllä me tässä kauden aikana ollaan näytetty, että pystytään haastamaan kenet tahansa. Ja mä uskon, että tästä loppukaudesta tulee vielä mielenkiintoinen. Kiitos. Ja Peksalle sama kysymys. Mikä arvio kevätlukukaudesta? Se on vähän kuin meikäläisellä, että matikka oli hyvää, mutta kielet oli ihan päin peestä. Että paljon hyviä pelejä ja sitten on ollut sellaisia ihan surkeita pelejä, ei montaa ollut, mutta sellaisia vaisuja pelejä on ollut kyllä. Mutta niin kuin Oka sanoi, että silloin kyllä kun me ollaan saatu suunnilleen paras porukka, niin kyllä me ollaan montaa peliä niistä kyllä hävitty. Että kyllä se, jos puuttuu sitten niin kuin 3-4 niin kuin avauskokoonpano pelaa, niin kyllä se niin kuin näkyy, että sitten siitä niin kuin vaan sellainen rytmi puuttuu. Että sanotaan, että silloin kun ollaan suunnilleen hyvä porukka saatu kasaan, niin musta ihan vähintään tyydyttävä tai jopa hyvä, mutta sitten kokonaisuus tietysti, kun siellä on niitä huonoja pelejä, niin on tällainen kohtalainen, että nyt päästään tasaisempaan tahtiin pelaamaan, että ei tarvitse 2 eikä 3 kertaa viikossa pelata, niin sen näkee sitä, mitä siinä käy, että päästäänkö vähän parempiin niin tasaisempaan suorittamiseen. No niin, onko vielä kysyttävää? Jaa, taitaa olla kesän mökillä kesälomalla, jos en tiedä, ei ole mitään uutta tässä vaiheessa, että lähipäivinä on, tai oikeastaan näin viikonlopun aikana on luvattu vastaus meidän tarjoukseen, siellä on kuulemma joku toinenkin kilpailemassa ja en tiedä vielä, ei ole mitään uutta, että eiköhän se tuleva viikko jotain kerro sitten. Vieläkö on? Ellei niin, hyvää kotimatkaa, Kaaja. No niin, kiitos. Tsemppiä.